No niin, tässä on pitkä pakkasjakso takana ja reilusti lunta on tullut tässä oikeastaan viimeisen kuukauden aikana, että ollaan varmaan tämmöistä tämän talven lumiennätystä sitten tässä pietty yllä. Semmoinen 800 senttiä on täällä Suomussalmella tää lunta. Ja nyt kun pitkät pakkaset tässä loppu, niin päätettiin Jonin kanssa pilikkihommiin lähteä. Ja tultiin tämmöiselle lähellä olevalle lammelle ja tämän päivän epistola olisi ihan ahvene pilikinttä ja sitten kokeillaan vähän tässä jaksossa deeperi toimintaa ja eli se deeperi Sir Plussa on meillä tässä jaksossa käytössä ja katsotaan vähän miten se pelittää ja mitä se näkymä siinä näyttää ja miten se laite oikein toimii, niin lähdetään niin kuin tällä ajatuksella tähän liikkeeseen ja semmoista paristarmasta ahventa tästä ollaan joskus saatu, niin semmonen on ihan tämmönen potentiaalinen kala tässä. Lisäksi isot hauet täällä kummittelee, että niihinkin chanssit tästä löytyy. Niin ruvetaan vermeitä virittelemään ja katsotaan miltä se päivä rupeaa näyttämään. No niin, katsotaan seuraavaksi vähän tuota deeperin käyttää sitten, että miten tässä päästä alakkuun, kun tänne jäälle tulla. Itessään meillä on tässä käytössä tämmönen deeperin kotelo, mihin puhelin on laitettu. Tämä on ihan niin kuin lisävarusteena saatavana. Voipi vaikka se deeperin sivulta katsoa, jos haluaa, niin tässä pystyy tuo puhelin sitten, ettei mitään kosteutta tule tuohon. Ja vähän pitempää akun kestää, että saapii aikaiseksi. Ja lisäksi varavirta lähemmä mahtuu tänne sisälle tähän koteloon. Tämä kotelo on myöskin mahdollista sitten pitää tuossa, eli ihan tänne kätteen laittaa ja pujottaa ja tuosta ranteesta näkymä, jos haluaa sillä tavalla käyttää. Itse olen tykännyt käyttää ihan tuossa, että laitan vaan tuohon hankkeen ja siitä sitten näkymä tulee tuohon ruudulle. Missä lähdetään liikkeelle, kun aloitetaan kalastus täällä luottamella, niin laitetaan puhelimesta wifi-verkko päälle ja sitten vaan deeperi tuonne veteen, niin sepä automaattisesti sitten yhdistää sitten tuon deeperin sitten tuohon puhelimeen. Eli nyt tuossa laitetaan wifi-verkon päälle ja sitten laitetaan deeperi pallo vaan suoraan tuonne. Tässä vaan tarkistaa tuo, että on tuo vesisuojaus poikkeassa kohdassa, niin ettei vesi pääse sinne sisään. Eli muuta ei tarvitse tehdä ja tuo suoraan lähtee tuosta nyt näyttämään tuota näkymää, että noin yksinkertaisen on, että netti päälle ja sovellus päälle ja deeperi vettä. No niin, eli nyt katsotaan tätä deeperin sovellusta itsessään tässä, että minkälainen tämä on ja miten tämä toimii. Niin ihan tästä perusnäkymästä, jos lähdetään tässä liikkeelle, niin tällä hetkellä ollaan siis valittu pilikintätilaa tähän. Tästä oikealta puolelta huomaa, että täällä näkyy tämä pilikki, eli näkyy tuo ylempi viiva ja tällä hetkellä mulla on morgis siellä alapuolella, niin näkyy tuossa kohdassa. Ja tuossapa huomaatte hyvin nyt, kun lähden heiluttamaan tuota pilikkeä, niin että miten se niin kuin näkyy tuo reaaliaikan näkymä tuossa, että miten se toimii tuossa. Ja tämä mikä tänne taaksepäin, vasemmalle päin, niin tämä on toki sitä mennyttä pilikintänäkymää, mitä siinä on ollut. Ja pohjassa tuossa on jonkin verran tämmöistä hyvinkin pientä kallaa on näkyvällä. Veikkaa, että voisi olla kooltaan tuommoista jopa 50 ramman kokoista hyvinkin pientä tuommoista kalla, ehkä ahventa mahdollisesti voisi olla tuo kala. Tällä vasemmalla sitten näkyy itessään suoraan tuo syvyys 2,5 metriä ja 1,8 astetta. Ja tämä on myöskin tämä siis reaaliaika näkymää, tämä, mikä tämä pyörillä tässä on. Itsekään ei olla hirveästi tätä käytetty, mutta tuossa huomaa, kun lähtee pilikkiä vaikka nostamaan, niin tuo reaaliaika tuossa liikkuu kuitenkin. Mutta enemmän me käytetään tätä oikean puolimmasta näkymää. Täältä sovelluksesta sitten itsessään löytyy eri nuo kalastustilavalikot ja tällä hetkellä sitten on näyttönä tuo jäävilikku. Sitä käytetään tällä hetkellä, eli tuo mikä tuossa vasemmalla puolella oli. Herkkyyttä pystyy tuossa suoraan säätämään. Tällä hetkellä 60% on tuo herkkyys ja eri väripaletti vaihtoehtoja tuosta pystyy valitsemaan, että mikä on omaa silmää semmoinen mielinen
näkymä sitten. Mä itse pitän tätä perusnäkymää, mikä ehkä yleisemmin luottamissa onkin olemassa sitten. Täällä sitten näkyy myöskin tuo puhelimen akunvaraus 47%, ja nyt tällä hetkellä Deepperissa on nämä 24% virtaa tässä loppupäästä, kun tässä näytettä ja esitellään. Joo, tässä varmaan 5 minuuttia nyt onkinut ja tässä reijällä, ja heti kun tulin tähän, niin tuossa semmonen paremman oloinen kala oli tässä pohjassa, vaan tässä topsipilikillä onkinut, missä tuo pikkunen tuommoinen fluorinkeltainen mormuska, niin ei se tähän kyllä ota oikein ollenkaan, että en tiedä mikä sillä on, että pitää melkein kohta tuota mormuskaa ruveta kokeilemaan sitten pelkästään, että se siihen ottaisi. Vähän tuommoista niinku hittaat liikkeet, että en tiedä onko se ahoin vai mikä kala se on, mutta ei sanakaan niinku hauelta äkkiseltä näytöstä, mutta en tiedä. Tuohon tuli sinä ihan välillä kokeilemaan, se siihen ottaisi. Ei ainakaan tähän tosi jata. Joo. Vielä se olisi tuossa alla. Että. Niin millä nyt liikki? Ihan tapsipiliikki, että kokeilepa sinä. Joo, mekin ihan. Sulla on pitempi se tapsi siinä, niin joo. Se vähän paremmin ottaisi. Iso näköinenhän tuo kyllä on tuo. On, ei se niinku piirtää, että hyvän kokoinenhän tuo voisi olla tuo kala. Kyllä se niinku ussamassa tai rammaa ihan pakoosta, että ei se. Ei oo, mihin se hävisi? Ei se oo. Varmaan kohta tullut se nostin tuon pilikin, niin se varmaan hävisi vähäksi aikaa. Joo. Ootahan nyt tullut muuten pohjien tässä. No pikkusen erilaiset nuo piliikit. Joo. Ja nyt on tuossa alla kyllä se kala. Mutta ihan morrissa kiinni. Niin on. Ei. Kahto. Rantula päällä. Pohjassa on muuten joku toinenkin kala ihan piirissä. On siinä toinenkin kala. Ison näköinen kyllä tuo viiva. No nyt lähti pohjaanpäin painumaan. Ei näyttänyt kelepaava se. Kokeilehan vaan vielä. Mä kokeilen vielä tällä ja onko kyllä muuten morri? On mulla tuossa. Jos ei tähän tosi jotain, niin kokeilla sitten tuolla mormuskala vielä. Niin sä sillä et kokeilu, niin vois kokeilla sitä morria vielä. Kyllä. Lähettäpä liikkeelle sille, minä verittelen tuon tuossa. Näkyykö siellä mitta? Ei tällä hetkellä ole mitta. Äsken täällä oli pohjassa joku kala, vaan ei kyllä mitään ihmeellistä näy. No minä en vaihtoon tuo punaisen mormuskan tähän, että ei tuohon taksikiliikki ottanut tuo kalaa. Joo. Hei, nyt tuli taas näyttää. Nousso. Nyt on hyvä kokoinen kala muuten. Hei, nyt se on kiinni, lähden tulla. Nyt on iso. Joo, ota. Toi on tuossa avaannon suun. Ota. Ei saakille mikä kalaa pojat. Katoahan, siika. Voi hemmetti viekki. Katoahan, ei saakille. Nämä on muuten harvinaisia herkkyjä nämä kalat. Tämähän on semmonen, mitä tämä olisi? 7-800 ramman. Onpa hyvän näköinen kala. Voi vitsi. No niin, tämänpäiväinen reissu saatti tässä nyt tehtyä ja nyt ruvetaan lopettelemaan. Ja mitä tämän päivän kaloja saatti, niin oli Jonilla tosiaan tuommoinen ihan hyvän kokoinen siika. Semmoinen varmaan 800 ramman. Ja sehän oli vähän tuossa okkasta yllätyskin molemmille, että tuommoinen tässä saatti. Ikinä ennen olla tästä lammesta tuota saatu. Ja lisäksi sitten yksi tuommoinen 100 rammanen ahve. Että aika vähällä kalalla tämän päivän menttiin, mutta tässä odotellaan seuraavaksi sitten kevät etenee pitemmälle ja vähän nämä lumet painuu tästä pois ja jälki alkaa olla parempi liikkoon, niin sitten se alkaa olla viimeisen päälle kyllä mukava pilikilläkin kulukkea.
päivä on nyt ihan mukavan mittainen ja täällä pystyy kyllä pitkän aikaa pyörimään ympyrää ja ehti kalojakin. Diipperistä oikeastaan mitä tältä reissulta kokemuksia jäi, niin tuo akun kesto oli varsin hyvä, että ihan tarkoituksella piin sille, että jatkuvasti oli päällä, vaikka en koko ajan tuota diipperiä seurannutkaan tuossa, niin välillä kätti ehtimässä muutakin kallaa tuossa ja näin päin pois, niin ihan hyvin näkyy tuo akku kestävän tuommoisen, olisiko 7 tunnin päivä ja ehkä 20 rossaa vielä virtaa tuohon luottaimeen sitten virtavaraasto. Ja noita hyviä puolia mitä tuossa on, niin kätevästi kyllä mahtuu laukku reppun mukaan, niin ei tarvitse tosiaan akia viljetä sitten mukaan. Että ehkä tuohon normaali luottamme verrattuna ehkä se suuri etu on siinä, että vähän pienemmällä tavaramäärällä voi selvetä, että ei tarvitse akia olla sitten mukana, niin siinä suhteessa vähän helpompaa. Niin vähemmillä kamppeilla siis reissuun voi sitten lähteä. Mutta pidetään tämä jakso näin yksinkertaisena, mitä tämä oli, ja katsotaan tuossa keväällä nyt, kun etenee vähän sen, niin että minkälaisia reissuja sitä saadaan aikaiseksi ja päästään vähän parempiin paikkoihin, kun nuo tietkin alkaa vähän aukeamaan ja sitten kun alkaa tuo hanki olla vähän parempi, niin vähän helpompi hiihdellä kauemmaksi. Jees, mutta lopetellaan tämä reissu näihin maisemiin ja näihin tunnelmiin.